sieltä voit maksaa PayPalilla, luottokortilla tai sitten mobiilimaksulla. Tää tilaus lähetetään, niin se tulee Seinäjoelle, missä on printtausleikkaus. Sitten lähdetään postilla. Itellä lähettää hienon postikuoren, missä on tällainen setti sun kotiin. Okei. Nyt meitä ihan Helsingistä tällä hetkellä. Nyt Helsinki, okei. Sitten täällä on just tää Open Studio. Miten tää muuten menee nyt valkoiseksi? Tai vedäks vielä... No, miten me saan tän silleen täysin nollaksi? Reset down. Niin täällä on tosi helppo, täällä voi säädellä kynnen pituutta. Täällä voi tehdä niin, sellaisen värin kuin haluaa. Tolleen. Add images. No, täällä on nyt esim. Tällaisia, mutta sitten täällä voi tuoda koneelta. Aha. Onpas erikoinen tää. Täällä voi tuoda niinku koneeltakin load from HD tai netistä. Ihan mitä tää on, vaikka kuvan vaikka Noorasta tähän näin. Lättynyt sen naaman siihen. Se on huikea. Joo. Nyt jos mennään juhlisen synttäreille. Nyt se näyttää. Wow. Se oli kuukausi sitten, ei ihan hirveästi. Ai niin joo, totta. Me taisin onnitella.